Moro! Mä oon Tere Sammanlahti, kokoomuksen kansanedustaja ehdokas Uudeltamaalta ja tässä tulee valtiontalouden madon luvut sekä keinot oikasta se syöksykierre, mihin me ollaan valitettavasti itsemme tyrkänneet. Nimittäin valtionhallinnon rahoitusasema on merkittävästi alijäämäinen. Tämä siis tarkoittaa sitä, että Suomi elää velaksi. 16 vuotta nyt putkeen ja tuota, valtiovarainministeriön ennusteen mukaan meidän talous on noin 10 miljardia euroa alijääminen joka vuosi tästä hamaan tulevaisuuteen, mutta Tilanne on tämän äh, noin puolisen vuotta sitten julkaistu raportin jälkeen äh, huonontunut vielä merkittävästi ja nyt puhutaan noin 11-12 miljardista eurosta. Samaan aikaan ennustetaan, että bruttokansantuotteen kehitys painuu äh, merkittävästi pakkaselle. Tuolla on 2022 kun oltiin tässä nivelkohassa ja erilaiset vasemmiston vaikuttajat kertoo, kuinka hienosti Suomen taloudella menee, niin mä tein videon tälle kanavalle ja kysyin, että no mitä jos ei meekään, mitä jos se ei lähdekään ylös, vaan mitä jos se meneekin nollaan tai jopa sen alas ja nyt tai alle. Ja nyt ollaan siinä tilanteessa että ollaan jo negatiivisen kasvun tuota puolella ja Suomi on ajautunut jo tilastokeskuksenkin tilastojen mukaan taantumaan. Samalla rakennusala sakkaa, ja tämä on aina erittäin, erittäin hyvä indikaattori sille, mitä tulevaisuudessa tulee tapahtuun. Tuota, asuinrakentamisen lupien määrä on romahtanut, samalla uudet asuntola, uusia asuntolainojen määrä on romahtanut, ja tällä hetkellä työni puolesta tiedän, että tulee todella vaikea vuosi tästä vuodesta, ja todennäköisesti myös ensi vuodesta rakennusalalla kuuluu sillä tavalla kummia. Samalla viimeisen kymmenen vuoden aikana työnantajayritysten määrä on romahtanut, Noin kolmanneksella ja erityisen iso pudotus tuli vuonna 2021. Ja tämä tarkoittaa sitä, että yhä useampi suomalainen, joka tavalla tai toisella pystyy yrittämään tai on yrittäjäksi sopiva, valitsee olla yrittämättä tai valitsee olla työllistämättä suomalaisia ihmisiä. Tämä on tietysti todella, todella katastrofaalinen kehitys. Ja sitten vielä, vaikka meidän valtionlainojen korot on noussut viime vuoden noin 0,7 miljardista, niin kuin talousarvio, talousarviossa esitetystä summasta noin 2,5 miljardia yli, niin saattaa olla, että muutaman vuoden päästä puhutaan jo noin viiden miljardin euron lainanhoitokuluista. Ja tämä tarkoittaisi yhteensä siis oikeusministeriön, sisäministeriön ja ulkoministeriön hallinnon alan kustannuksia yhteensä. Näiden kolmen ministeriön hallinnon alat yhteensä menisi silloin lainanhoitokuluihin ja suomalaisten verotakka tietysti kasvaisi. No sitten vielä vertailuna, että minkälaiset työn kannustimet meillä täällä on, eli siis erittäin huonot, niin meidän marginaalivero on korkea, mikä siis tarkoittaa sitä, että, että kannustimet on, tai lisätyönteon kannustimet on, kannustimet on heikot. Ihan keskituloisella suomalaisella, niin niistä tämä jo puolet, suunnilleen lisää, tienotusta lisää eurosta. Ja tämä tietysti tarkoittaa sitä, että hyvin, hyvin harvan on järkeä tehdä ylimääräisiä töitä tai ylitöitä, koska tämä rankaseva marginaaliveroprosentti on niin kova. Vertailuna esimerkiksi Viro, jossa on 21,3 prosenttia prosentin tasaveroaste, ja sielläpä se lisätyönteko kannattaa, ja siihen on syynsä, miksi Viro nousee niin huimaa vauhtia tällä hetkellä, niin varallisuudessa kuin elintasokehityksessä, ja niin edespäin. Vielä yksi ongelma tai yksi demonstraatio siitä, jos Suomessa on niin isot tulonsiirrot ja niin korkea verotus, että jos, jos tämmöinen... Tuota, huoltaja siirtyy koko aika työhön osa-aika työstä, niin tässä Ää, tota, esimerkki laskelmassa, niin nettohyöty on muutama kymmentä euroa, ja sun ka jokainen tietysti kannattaa miettiä, että no jos sä saat 30 extrahyötyä siitä, että sä myyt vaikka 80 tuntia lisää aikaa työnantajalle, niin paljonko siitä jää sitten nettona per tunti käteen. Suomalaiset osaa matematiikkaa liian hyvin, että he pitäisi tätä diilia hirvittävän hyvänä ja senkin takia meillä on varsin alhainen työllisyysaste noin 74 prosenttia, kun sen pitäisi olla 80 prosenttia tai aika lähellä. Niin kuin esimerkiksi meidän verrokkimaissa on tällä hetkellä, ollaan 76, 77, 78 prosenttia Norja, Ruotsi, Saksa. Tanska ja Suomessa ollaan tuolla 74 pinnan hujakoilla. Ja me voidaan jokainen kysyä, että, että kun Suomi on kroonisesti ollut useita prosenttiyksikköjä ää, tuota, pienemmällä työllisyysasteella aina finanssikriisistä asti, niin kuinka paljon hyvinvointia tähän on jäänyt väliin? Kuinka monen ä, tuhannen, kymmenen tuhannen, tuhannen suomalaisen ää, kohtalo on ollut jäädä työttömäksi sen takia, että meidän työmarkkinajärjestelmä ei toimi, eikä täällä kannata tehdä töitä. Samalla kun ää, vaikkapa Ruotsissa ää, tuo työllisyysaste on ollut 75-76 prosenttia, niin meillä oli 2015 huijakolla 67 prosenttia, 68 prosenttia. Meillä on siellä lähestulkoon 10 prosenttiyksikön ero. Ja se tarkoittaa tuon ajan nyrkkisääntönä, niin jokainen prosenttiyksikkö työllisyyttä lisää valtion tuloja noin miljardilla eurolla puhumattakaan tietysti siitä, että kuinka paljon jää hyvinvointia syntymättä, kuinka monta työpaikkaa jää syntymättä, kuinka moneen perheeseen tuli ne työttömyyden aiheuttamat ongelmat, sosiaaliset ongelmat, syrjäytyminen, mielenterveysongelmat, päihdeongelmat ja niin edespäin. Kuinka monta lasta vei työttömien vanhempien perheestä niitä ongelmia kouluun, ja, ja niitä ongelmia, joista me nyt on paljon puhuttu viime aikoina. Nämä dynaamiset vaikutukset tällä suomalaisten kroonisella korkealla työttömyydellä ja alhaisella työllisyysasteella on aivan valtavat. Me puhutaan paljon isommista asioista kuin pelkästään meidän 11 miljardin euron alijäämästä. Ja t tässä vertailun vuoksi vielä meidän bruttokansantuotteet. Suomi vertailumaista pitää täällä pohjaa karkeasti 55 000 jenkkidollaria per turpa. Saksa on meitä jonkin verran edellä, mutta jos ajatellaan vaikka ihan uh, Tanskaa, joka on tehnyt omat työmarkkinauudistuksensa ja isot reforminsa ja 90-luvun uh, laman jälkimainingessa, niin heillä on noin 10 000 dollaria uh, isompi per turpa tämä. Ja siis Suomen uh, mittakaavalla meitä on noin 5,5 miljoonaa, niin tämä tarkoittaa 55 miljardia euroa. 55 miljardia euroa hyvää elintasoa, hyvinvointia, duunia jää syntymättä Suomeen ihan vain sen takia, että me itse omalla tyhmyydellämme täällä jarrutetaan hyvää työllisyyskehitystä, hyvää talouskehitystä. 55 miljardia euroa bruttokansantuotetta, joka meidän korkealla veroastella tarkoittaisi karkeasti 20-25 miljardia euroa lisää verotuloja esimerkiksi valtion kanssa. Puhumattakaan siitä kaikesta hyvästä, mitä se toisi yksityisten ihmisten lompakoihin elintasoon, lasten hyvinvointiin, aikuisten hyvinvointiin ja niin edespäin ja niin edespäin. Tämä on se hinta, mitä me maksetaan siitä, että me ei olla vuosikymmeniin tehty mitään merkittäviä uudistuksia, ei veropolitiikan, ei työmarkkinapolitiikan, ei sosiaaliturvapolitiikan saralla. Ja jos niitä onkin tapahtunut, niin ne on, tehty, ne on tapahtunut niin, että ne on vaan lähinnä heikentänyt meidän työllisyyttä tai ainakin heikentänyt meidän julkista taloutta. No, mitä näihin sitten ratkaisuksi? Niin kuin sanottua, Tanska teki omat isot reforminsa 90-luvulla, silloin mentiin Flexicurity-malliin siellä, irtisanomissuoja poistettiin, työehtosopimusten yleissitovuutta purettiin, tuli ansioturva, ansiosidonnainen työttömyysturva, ja sitten vahvistettiin työvoimapalveluita. Suomessa nämä kaksi viimeistä on tehty, mutta kaksi ensimmäistä. Eli käytännössä ne toimet on tehty, mitkä lisää julkisia menoja ja ne mitkä parantaisivat ihmisten työllisyyttä ja parantaisivat julkista taloutta, niin niitä ei ole tehty. Eli irtisanomissuoja pitäisi Suomessa poistaa ja työehtosopimusten yleissitovuus tulisi poistaa. Ja näin ollen, näin pystyttäisiin ruokkiin tätä työmarkkinan toimivuutta ja dynamiikkaa. No mutta tarvitaan myös leikkauksia. Mistä leikataan? Mä tein tuolloin Liberassa ollessani 2020 niin tämmöisen Liberan varjobudjetin ja tässä me löydettiin vähän vajaa 10 miljardia euroa silloisesta vuoden 2019 ensimmäisestä talousarviosta Tuota, leikattavaa. ja Tässä on lyhykäisyydessä se lista. Osa, osa leikkauksista tapahtui valtiohallintoa palauttama, palauttamalla niin kuin kustannuksiltaan muutaman vuoden taakse ja sitten oli myös isoja leikkauksia, suoria yritystukia, suoria maataloustukia, asumistukien leikkauksia kehitysturvan tai kehitysavun leikkaamista ja niin edespäin ja niin edespäin. Ja hyvin, hyvin maltillisilla leikkauksilla lopulta saatiin karkeasti se 10 miljardia euroa kasaan. Ja tämä saattaa tuntua brutaalilta ja, ja tota, isolta jutulta, mutta ihan loppujen lopuksi, kun meille kerrotaan koko ajan vasemmiston toimesta, että on tärkeää, että me, me me tota, panostetaan julkisiin palveluihin ja ei haittaa vaikka on velkaa ja kaikkea muuta. Ja niin kuin sanottu, että me ollaan jo taantumassa, lama saattaa olla tulossa, uusi talouskriisi saattaa olla tulossa, Jenkessä kippasi yksi pankki, Euroopassa on kyykkäämässä toinen, niin kun katsotaan tätä meidän verrokki, tai verrataan Suomeen näihin meidän verrokkimaihin, niin täällä kokonaisvelkaantumisaste, julkisen velan ää, tuota, aste tai suhteellinen aste tästä bruttokansantuotteesta on mennyt jo pitkään alaspäin. Ää, ihan EUn keskiarvokin on mennyt alaspäin ja EU yhteensä, mutta Suomi, Suomi on pysynyt aluksikin, on mennyt todella korkealle tasolle ja sitten meidän suunta vielä on kääntynyt ylöspäin kun muualla se on menossa alaspäin. Ja te voitte katsoa, että tässä meidän velkaantumisaste saavuttaa muutamassa vuodessa 80 prosenttia, jos me ei tehdä yhtään mitään. Ja Ruotsissa, Tanskassa esimerkiksi, niin ollaan tuolla 30 prosentin huijakoilla. Ja tässä on se pelivara, mikä näillä mailla, jotka on hoitanut taloutensa hyvin, on verrattuna meihin. Jos tulee uusi musta jos tulee uusi talouskriisi, pankkikriisi, mitä tahansa, näillä mailla on tämän verran enemmän pelivaraa Suomeen verrattuna. Ja meillä taas ei ole sitä pelivaraa. Me ollaan käytännössä Kreikan tiellä tällä hetkellä. Nyt jos meidän 11 miljardi euro alijäämän päälle isketään vielä uusi pankkikriisi, niin se on, hyvät ystävät, sillä tavalla, että, että sitten se on troikka täällä ja sitten me nähdään, mitä Kreikassa lopulta tapahtuu tulee olemaan korkea, nuorisotyöttömyys, menetetty sukupolvi, valtava maastamuutto ja, ja tota, kaikki ne hyvinvointipalvelut, mistä tässä ollaan nyt vaalia alla puhuttu, niin niitä tullaan leikkaamaan ja osa niistä tullaan ajamaan alas. Eli, Haluan vain korostaa sitä, että toivoa ei ole menetetty, mutta muutos on tulossa hyvällä tai pahalla. Ja mä mieluummin ottaisin sen hyvällä silleen, että me suomalaiset saataisiin itse päättää siitä, mistä me säästetään, mitä muutoksia me tehdään ja miten me hoidetaan tämä meidän julkinen talous uh, uudelle uralle, semmoiselle nousuuralle, jossa sen kuuluskin olla tämmöisen korkeasti koulutetun uh, hyvinvointiyhteiskunnan järkevän päätöksenteon myötä. Mutta se tapahtuu vain äänestämällä oikein. Eli enemmän työtä, vähemmän veroja, enemmän yksityistä omistusta, vähemmän julkisia menoja. Meidän täytyy pystyä säästämään julkisista menoista, karsittava sitä tauhkaa, mitä sinne on vuosien saatossa kertynyt. Ja samalla meidän täytyy pystyä leikkaamaan sosiaalisia tulonsiirtoja, purkamaan työmarkkinasääntelyä ja antaa mahdollisuus yhä useammalle suomalaiselle päästä töihin ja elättää itsensä ja perheensä omalla työllään. Joten, jos haluat vaikuttaa tähän asiaan, niin äänestä viisaasti. Mua voi äänestää uudella maalla numerolla 78. Täältä, tämän pidemmittä puhetta tähän, palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.